Niin. Näkö tohon katolle. Niin kai. Siihen kyllä tulee jengi. Ehkä me mennään otossa. Ei pysty tai siis niinku ampuu tonne alaspäin niin helposti. Oudikselle lennä. Mene lodille. Mene suoraan mun cluster mainiin. Mene. Menihän se. No just tässä. Oli ihan low HP. En mä tiedä, ne oli vissiin räjähtynyt ne clusterit. Just. Kuoli. Vittu mä tipun alas, mä ammuin muutama siihen. Siinä on vielä kaksi. Nyt yksi enää. Tulee sieltä. Mun takaa. Oi vittu, mä painoin jotain. Ei se opo fiilis. Kuulu ääni. No, molotus kuuluu. Mä juu. Tässä oli äijä toinen tossa alakerras. Tää onhan joku bouhu pumppu pushia. Se on kaasus. Bomb drone. Se on tässä meidän alapuolella. Tos on nassa. Aha. Tää tuli. Ne sotii. Oh, tappa. Edessä on AI. Jop. Ja me nää jopi. Jes, pettää bomb drone. Mä vedän bomb drone. Tos kohtaa. Räkki. Kaksi kakkonen. Räkki. Toi, mikä tää on? Stani. Ampu. Mä selfaan. Joo. Se on kräkki. Toinen on meidän alakerros. Tää on täys lovi. Tää on downis. Toinen on downis. Toinen tulee ylös nytte. Meni keskikerrokseen. Just. Nyt se on siinä ovella. Tuli ulos. Ulkona. Niin on NRI Enforcement Flare kai. Hyvä, toinen kuoli. Yes! Hyvä. Tää on yksi lyhyt vielä. Siis Huh.